Toi iso sieltä. Se ei ole niin iso kuin viime. Ei, mutta on sekin jo jättiläinen toi. Kato nyt, voi jumalautaa. Ja meillä on se koukku taas jossain, mutta ei tää nyt niin iso. On vetänyt hyvin sykityksiä. Ei toi niin iso ole kuin se toinen. Ei toi pieni vielä. On se auki. Viimeksi mä sain 1,10 metriä tästä. Nyt on joku alle 0,5 metriä varmaan. Rupee väsynä. No viimeksi mä annoin faijalle iso haue. Se sai siitä. Mä en itse tavallaan sille syö, mä vaan harrastelen. Nyt se irtoo ihan just. Niin irtoo. Millä se saadaan se ylös? Nyt tuolla ketukalla ei varmaan. Ei siinä saa mitään ylös. Ei ole tämmönen pieni kultainen lippo. Joo. Tuohan jaksaa vetääkin. Jaksa, mutta se irtoo tästä koukusta. Älä sit tiimas kirjoista. Se irtoo äkki. Ei pysty vetämään. Ja jos sä ottaa siimaskin, kun se lähtee, niin on vittu sormet halki. Eikä vittu, että se vapaa katkaista. Se on vähän huono nostaa. Katsos vähän sitä, mä katson saamme tuon. Se on liian iso teppi. Mä puukkoon repi. Et sä sillä sitä saa. Ota puukko. Ne. Vai oikein kamera? Kai mulla on kamera himassa, mutta sitä